Tervehdys lapset! Tänään mä aion tehdä tosi pitkän analyysivideon siitä, mitä Animal Crossing on. Vaikka tää video tuleekin saamaan noin 10 näyttökertaa, niin ihan on sama. Mennään! Animal Crossing pelisarjana on vanhempi kuin minä ja suurin osa tämänkin videon katsojista. Pinnalta tää peli saattaa vaikuttaa tylsältä, mutta yksinkertaisen gameplayn taustalla onkin ihan jäätävästi syvyyttä ja asioita tehtäväksi. Animal Crossing on peli, jossa aika seuraa oikean elämän kelloa. Kaupat aukeaa kello 8 ja vuodenajakin menee oikeiden vuodenaikojen mukaan. Eli jos ulkona on talvi, niin pelissäkin on talvi. Joka päivä pelissä on jotain uutta tehtävää. Animal Crossingia kuuluu pelata pari tuntia joka päivä. Sun saarella on joku uusi vierailija, 3 uutta fossiilia etittäväksi, 1 kivi, josta tulee rahaa, uudet tavarat kaupassa ja niin edelleen. Myös puihin saattaa kasvaa hedelmiä tai vihanneksia, joita sä sitten voit myydä, että sä saat tosi isot massit. Sitten saarella asuu sun lisäksi eläimiä, vaihtoehtoja on vitti, mutta eri persoonallisuuksia on vaan 8. Ja jos sun saarella on 2 eläintä, joilla on sama persoonallisuus, niin ne puhuu ihan samaa paskaa. Että hyvä elämä. Sä sitten haluat puhua näille eläimille joka päivä ja antaa niille lahjoja jne, niin ne opettaa sulle erilaisia reaktioita, jotka on 5/5 mahtavia. Sitten kanssa antaa sulle lahjoja ja kutsuu niiden kämpille kyläilemään ja pelailemaan random pelejä, ja sitten ne tulee sun kämpille kanssa randomisti kylään. Lisäksi, kun on sun synttärit, niin ne pitää sulle bileet. Saarelle myös muuttaa pöllö, jolle voit sitten antaa fossiileja, kaloja ja ötököitä, mitä sä löydät ulkoa. Kun näitä fossiileita ja elukoita on tarpeeksi, niin tää pöllö sitten perustaa tämmösen museon sun saarelle, mihin sun keräämät fossiilit, kalat ja ötökät ja taideteokset tulee esille. Museossa on myös tämmönen kahvila, missä on pulu, joka tekee sulle hemmetin hyvää kahvia. Kun sä käyt sen luona kahvila tarpeeksi, sä saat kaikkia kahviluuttia, mutta tää pöllöpatsas on ehdottomasti paras asia, mitä tältä jäbältä saa. Kattokaa nyt tätä. Tässä pelissä sulla on useita eri työkaluja. Lapio, millä kaivetaan asioita maasta, onkivapa, jolla napataan kaloja, haavi, millä napataan ötököitä, keppi, millä hypitään purojen yli, tikkaat, millä kiivetään kukkuloita, kirves, millä hakataan puita, ritsa, millä ammutaan ilmapalloja ja kastelukannu, jolla kastellaan kasveja. Osa näistä työkaluista voi hajota, ja näistä hajoavaisista työkaluista löytyy useampi eri versio, jotka kestävät enemmän käyttöä kuin muut. Paras versio työkaluista on kulta, mutta ne on hemmetin vaikeita saada. Multa löytyy vain kultainen kastelukannu. Tässä pelissä sä voit myös ostaa lippuja, joilla sä pääset sitten lentokoneella matkustamaan random saarille. Näissä saarissa on sitten random puut, joissa on random hedelmät ja erilaisia kukkia ja ties vaikka mitä. Osa kivistä saattaa olla täynnä rahaa, sä saatat löytää bambua, tai sitten sä löydät tosi harvinaisen saaren täynnä skorpioneja tai hämähäkkejä, joista saa tosi isot massat. Sä voit myös matkustaa erilaisille mysteerisaarille tän jäbän veneellä. Tää maksaa puolet vähemmän, mutta saaret mitä sä saat on vähän paskempia, ja sä pystyt menemään tän jäbän kyydillä vain yhden kerran päivässä. Mutta tän jäbän saarilta löytyy näitä gyrodeja, ja nää on ihan siistejä, niin siksi mulla on näitä näin paljon. Sitten jostain syystä tässä pelissä kukat on absoluuttinen psykoosi. Tässä on kukkien paritusopas. Sä saatat katsoa tätä ja kelata, että sun pitää vaan pistää kukkia vierekkäin ja niistä tulee sit eri värejä. Mutta se ei toimi ihan niin. Esimerkiksi joskus kun sä haluat jonkun tietyn värisen kukan, niin sun pitää ensiksi parittaa 2 kukkaa ja toivoa, että niistä tulee joku tietty väri. Sitten sun pitää parittaa 2 semmoista tietyn väristä kukkaa keskenään, mutta se ei toimi, jos niitä ei ole ensin pariteltu niillä 2 ensimmäisellä värillä. Ja sitten joskus taas on mahdollisuus, että se ei siltikään toimi, koska osa niistä kukista ei vaan jostain syystä tuota oikeita värejä. Ja sitten sä kanssa välillä tarvit ton kultaisen kastelukannun, että sä saat noita rareimpia kukkia. Joo, mä en itekään oikein ymmärtänyt missään vaiheessa tota koko prosessia, mutta mä sain silti kultaisia ruusuja tehtyä, joten se ei haittaa. Sitten turnipit eli nauriit toimii tässä pelissä vähän niin kuin osakkeet.
Sun saarelle tulee joka sunnuntai Daisy May, jolta sä voit käydä ostamassa nauriita. Sitten sä voit joka päivä käydä kaupasta kyselemässä nauriinen hintoja. Sä saat niille uuden hinnan joka aamu ja ilta. Sitten sä voit iskeä noi sun hinnat tämmöselle nettisivulle, ja se ennustaa millainen hinta nousu kautta lasku sulla tulee olemaan. Sitten kun hinta on sopivasti korkealla, sä meet myymään noi nauriit isolla voitolla. Mutta jos sä pidät niitä yli viikon, niin ne nauriit menee pilalle, ja sä menetät sun kaikki rahat. Sitten lentokentältä sä pystyt lentämään tämmöselle myyntipaikalle. Tätä ei ollut olemassa kun tää peli tuli, mutta tää on äärimmäisen 5/5. Täältä löytyy monia saarella käyviä vierailijoita, joita voi olla vain yksi päivässä. Joten on kivaa, että jos sä haluat ostaa joltain tietyltä hahmolta jotain tiettyä, niin sun ei tarvi enää venata, että se vaan ilmestyy sun saarelle. Tällä kyseisellä saarella on myös tämmöinen kettu, joka myy taidetta sun museoosa. Mutta tässä on pieni twisti. Nämä on oikeita taideteoksia, jotka voi olla oikeita tai väärennettyjä, jonka huomaa maalauksen pienistä yksityiskohdista. Mutta musta tuntuu, että tää kettu on kusettanut mua ihan vittu. Tässä pelissä on myös multiplayer, mutta Nintendo-tapaan se on vähän tripulia. Mutta ainakin sä voit käydä kaverin saarella donaamassa sille asioita. Tässä on video, kun Alisa tippuu kuoppaan. Niin, ja on kanssa olemassa semmonen nettisivu kuin Nuukasuu, missä sä voit käydä sit sopimassa noita tavaroiden tradeja. Vähän niinku CS:ssä tradetaan puukkoja. Tän pelin valuuttana toimii Nuuk Miles ja Bells. Bells on tämmöstä perusrahaa, jota käytetään melkein kaikkeen, ja sä saat sitä myymällä kauppaan asioita. Nuuk Milesit sitten taas on sellainen valuutta, jota sä saat tekemällä erilaisia tehtäviä. Näillä sä saat sitten vähän erilaista tavaraa ja niitä lentolippuja mysteerisaarille. Mä oon kyllä selittänyt nämä jutut ihan omituisessa järjestyksessä, mutta ei se haittaa. Tän pelin lore menee suurin piirtein näin. Sä muutat hylätulle saarelle, ja sitten Tom Nuuk pistää sut grindaamaan massia, että sä voit ostaa asunnon. Pelin pääidea on tehdä saaresta niin nätti, että sä saat 3 tähteä ja saarelle saapuu kuuluisa KK Slider soittamaan biisejä. Tää on tosi helppo tehdä, eikä siinä kauaa nokka tuhise, mutta tämänkin jälkeen on monta talopäivitystä ostettavaksi ja asioita tehtäväksi. Tässä pelissä on myös vaatekauppa, josta saa vaatteita. Mulla ei ole tästä asiasta muuta sanottavaa. Sitten sä pystyt tekemään tämmösiä custom designeja, joita sä voit iskeä maahan, sun naamaan, vaatteisiin tai vaikka mihin. Lisäksi näitä designeja voi ladata netistä, josta mä oonkin pöllinyt nää asfalttitiet. Tässä pelissä sulla on myös tosiaan oma kämppä. Sä pystyt ostamaan sinne lisää huoneita ja sä pystyt varastoimaan sinne tavaraa. Sit kansii sisustaa se nätisti, niin sä saat joka viikko arvosanan sun kämpän ulkonäöstä postissa. Tässä pelissä sä pystyt kanssa nukkumaan sun kämpässä. Täällä unessa sä pystyt matkustamaan jonkun random jävän saarelle tutkimaan paikkoja, tai sitten sä voit ladata sun oman saaresi tutkittavaksi. Tässä olisi Meitsin saaren koodi, jos sä haluat käydä chiigailemassa. Tää video vasta raapaisi Animal Crossingia pinnalta. Tässä olisi vielä hääkuvausta ja DLCtä ja siltojen ramppien rakennusta ja jne. Kun mä tän pelin ostin, mä en ollut ihan varma, että tuunko mä edes pelaamaan tätä kunnolla, mutta toisin kävi. Tää on tällä hetkellä mun pelatuin peli Switchillä ja mä oon grindannut tätä uskollisesti siitä asti, kun tää tuli, aika tasaisesti joka päivä ihan pikkusen. Niin paljon, että mulla on vähemmän tunteja Switchin YouTubessa kuin Animal Crossingissa. Ja mä sanon teille, toi YouTube on kiinni mun telkkarissa. Mä katon sitä aika paljon. Jos tää yhtään vaikuttaa sunlaiselta peliltä, niin mä suosittelen käymässä ostaan tän. Tää on epäironisesti yksi parhaista peleistä, mitä mä oon koskaan pelannut. Ja mä oon aika helvetin montaa peliä pelannut.